No niin, morjesta vaan kaikille Jokeitsi täällä taas tällä kertaa Tomb Raiderin parissa. Tähän jatketaan ihan suoraan siitä, mistä jäi mihin vä. Hyvin osaan taas puhua suomen kieltä, ihanaa tätä. Joo. Eli jatketaan nyt suoraan siitä, mihin viimeksi jäätiin, koska me kuvaan näitä kahta jaksoa, ainakin näitä kahta peräkkäin. Minulla on sellainen tavoite, että me ehkä vedän tämän loppuun ihan tämä putkeen. Saa nähdä. Kun minä en tosiaan tiedä, kuinka paljon tätä peliä on tässä jäljellä, mutta tutkitaan tästä tämmöinen kirja ja vitsi, täällä on bla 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 bla. Ei nyt oikein kiinnosta. Vitsi, täällä on oikeasti kuuma. Siis onhan me oltu tässä ihana kokislasi vieressä. Mut siis täällä on niin kuuma. Täällä on niin kuuma oikeesti. Sit kun ei voi ottaa vaatteitakaan pois, koska tää video menisi hyvin awkwardiksi muuten, jos miltään, koska miettikää nyt. Niinku, jos mie tekisi tämmöstä, miettikää nyt, kuuntelisit tää miltä, me on täällä ilman vaatteita. Tää meni nyt jo muutenkin näin off-cardiksi, niin lopetetaanpa tähän kohtaan. Ketä nuo on? Tää ihmettä. Ketä nuo on? Herra Jumala. Jos olis mie voinut ampua ne. Varmaan sen olisi voinut pelastaa, mutta mie olin vähän jäine. Olis tänne mennyt? Ei. Ketä nuo on? Ai, pitäis mie mennä sinne? Kyllä mie pitää vissiin... Jeppä. Well. Jos ne on ihan normaali ihmisiä, niin miksei ne syö toisia? Miksi ne syö vaan tänne viskattuja tyyppejä? Pitäis minun ampun nuo? Minulla on joku 6 nuolta. Minä saisi missata ainuttakaan, kun nyt taitaa olla just joku 6 kappaletta yhteensä. Veikkaisin. Tää ihmettä. Tää ihmettä. Onks tää pelottavaa? Joo, sori. Mie unohdin tuon kaasun. Minne me pitää mennä? Ai siihen, okei. Okay. Mie haluun tuon tuolta. Tää on oikeesti hyvin ahistavaa. No nii. Ottaisin tän tästä. Okei, yksi reitti tutkittu. Tänne pitää vissiin kiivetä. Siitä relikki, vai onko se relikki? Näen minun muistaakseni relikkejä, eikö se ookki? On. I remember black silk fans were used when conducting funeral rites for nobles. Okei. Okay. Melkeinpä kiinnosti. No ei. Ihan mielenkiintoinenhan tuo. Kokeillaan nyt sitten tää reitti. Olisiko täällä jotain? Tule pimeyteen. Otetaan tästä nää salvaket ja lähdetään täältä hyvin äkkiä ennen kuin minulle oikeesti tulee kusat housu. Kuole, kuole, kuole! Semmonen pedofiili. Mie vaan rempitin varmuuden vuoksi F-ää koko ajan. Minulla oli oikeesti sormi koko ajan F-llä varmuuden vuoksi. Tästä vaan pitää mennä läpi. Vitsi näitä pedofiileja. Huhhuh. Okei, no niin. Ei tää nyt oo niin pelottava, hei.
Kyllä mä nyt pystyn tähän. Kyllä mä pystyn tähän. Sitä ei voi tutkia. Mennään läpi. Tuolla me käytiin. Eiks käytykin? Käytiin. God, no. Jep, jep. Sitten väännetään tätä. Eikö väännetäkin? Hyvä. Tämä hyödyttää meitä siten, että me käytämme tulta. Ja sanoin tulta. Näin. Ihanaa. Sitten, ja kuka ei ainakaan kuullut tuota räjähdystä, koska sehän olisi siis ihan legitin silence, että tuota... What if the unholy ones figure out how to ignite that shit? Shit. Alright, alright. I hate that place. Look, I'll go check it out. You can stay here. Thanks, brother. Yep, yep. Voinko me nyt vaan kuristaa ton? Nähtävästi voin. Sitten mässätään E-tä. Joo, hyvä. Eks muistan yhtään, että näppäimiä ennen minulla oli... Suojaa. Ei meidän pidä välittää tästä yhdestä tyypistä, se jäi nyt sinne. No varmaan söisin jo. Mennään tänne. Relax, you're losing anyway. God damn it, not again. I got it. Päähän, päähän. Päähän. Okei. Okay. Vähän kävi ahista, et mien asukkaan. Tästä vähän kamaa. Ja kirja. Alicia, honey. I didn't want to write this, but if I... Okei, okay, joo. Kuka tuota edes kirjoitti? Minä en oikein tajunnut. Siinä oli tällä kertaa naisääni. No, ihan sama. Sit siis siin... Mitä tuonne? Miten? Mitä jos minä haluu? Jos minä haluan mennä tänne? Siinä on semmonen. Täällä on taas campfire. Arvoja. Niitä me tarvitaan. Pick up! Ai meillä on full, okei. Okay. Siitä salvake, siitä reliikki. Koska nää reliikit on itse asiassa mielestäni ihan mielenkiintoisia oikeesti. Vaikka minä saatan vaikuttaa sieltä, mutta ne on. Koska minä painan heti close. Mutta etkö ne kiinnostaa minulta? Vähän ristiriitaista kyllä nyt, mutta no. Pitääks minun räjäyttää taas tää? Räjäytetään sitten. Jos sä välttämättä niin haluut. Joo, väistä nyt pois siitä kaasusta, se haisee. Ei väärä. Sinne läks. Ah, nyt mie pääsen kiipeämään. Niinpä tietenkin. Niinpä... Hei, arve. Jollun yhden arvin takia lähetän taaksepäin tänne. Noin, kiitos. Täällä ei varmaan tee mitään. Ei oikein, mutta hypätään täältä nyt kuitenkin. Sitten sinne. Tää oli helpompaa kuin mie luulinkaan. Olipas taas mahtava pusle. Maybe we should just leave. Come on, we have to be sure. Let's search the pit. Hey, what's going on down there? Oh, hey, Nikolai sent us down. We're here on orders. Some of the enforcers told us we, didn't act. Pystyis näitä on hyvä sniikkaamaan. You're dead! You hear me? You're dead! No mitään helk... Nyt jotain valoja, hei. Mistä ne tietää, missä minä olin? Okei, tää ei enää kiva. Osuis mie päähän. Osui vissiin. Siltäkin mie osuu päähän. Ja. Okei, melkein. Melkein. Nyt osuin päähän. Osuin päähän. Onko muita? Melkein. Noin. Onko muita? Ei mie ampumaskillit. Oliks se pää? Noniin, ne oli siinä. Kiitos.
Jos niitä olisi tullut enemmän, niin tää olisi ollut kyllä. Näitä olisi itse asiassa paljon yhtään muuttunut, niin olisi voittanut 100 silti. Mutta tuota, tutkitaan vielä tääkin, että saadaan loput kerrovit takaisin. Siitä semmonen. Ja ei kai täällä muuta. Otetaan tuo alas. Koska se hyödyttääkin tosi paljon. Pääseekö sitä... minne ihmeeseen me pitää nyt mennä? Now I understand. Understand, Englanti. On mahtava. Mut hei. Täällä on sipuli, niin kaikki hyvin. Tässä niinku hyvä, jos... No ei, itseasiassa eihän tässä oo mitään enkkoja, niin tuo voi oikeastaan restaurata mitään enkkoja. Kun ei oo enkkoja. Sherlock. Mutta... Mielykkyysosamäärä. No mutta hei. Nyt jatketaan kuitenkin eteenpäin. Tää on niin kuuma. Minä muistin, että se oli E taas vaihteeksi. Tähän näin. Ja minä en halua oikeasti, minä haluan vetää tämän semmoinen hienosti. Täytyy sitä ei hyppää nyt pahasti taaksepäin. Ei hyppää. Minä muistin oikeasti, että se oli ihan väärä nappi. Noin. Ihan oikein. Tässä pitää, kun tuossa alussa pitää painaa F, mutta tässä sit E:tä. Niin voi herri jumala. Ne kaikki on vaan edes niinku samaan aikaan ilmaa semmoinen idiootisti. Voi herranjumala. Tuo oli niin hassu oikeesti. Niin hassua. Siinäkin palannut taas joku. Pitäis me ei meidän tänne pian mennä, että tänne miun pitää mennä. Niinku ei, tänne ei pitäis mennä, niin silloin just miun pitää mennä tänne. Tajutteks tätä miun logiikan? Joo, hieno on. Kyllä. Vitsi, kun ne oikeesti lähti lentämään samaan aikaan ilmaan, herranjumalaa. Voi luoja. No mutta hei. Tuonne meidän pitää päässä. Näille meidän pitää tehdä jotain. Tämä meidän pitää räjäyttää. Ilman mitään syytä. Eikö? Eikö? Kyllä. Ja nyt räjäyttää. Nyt minä ymmärrän. Oi, siinä oli hieno slow-mot ihan oikeesti. Okei, nyt lähetään täältä. Ihan pirun äkkiä. Räjäytin koko paikan. Anteeksi, ei ollut tarkoitus. Ei ollut apua. Ei oikeesti mennä niinku ihan näin paljon kuitenkaan. Taas! Come on! Me ollaan koettu jo yks tämmönen. Okei, täällä on hyvin paljon tätä kaasua. Raidista ilmaa. No niin, kiipesän se ylös. Miksi tuo on niinku... Pystyks me tekemään tämme? Okei, ei pysty. Okei, kuole. Sekin vielä. Kyllä varmasti osuin. Mistä sieltä tulit? Oliko se siinä? No se oli sit siinä. Was bad ass, Laura. How the hell did you get in here? I had some help. Gramp? Yes.
He didn't make it. Shit! I didn't think anything could take that guy down. He went out swinging. Gave me a chance to get to you. Look, there's a rescue helicopter on its way. I know they're keeping Sam separately. Have you seen Whitman? Guess he didn't make it to the guest rooms. Mr. Showbiz probably weaseled an upgrade. We'll find him. And Sam, too. But we're not gonna do anything from up here. I'll find a way to get you out. All right. Let's try to loosen this thing up. Come on, guys. Again. Okay. Ready? Tässä onkin tämmönen räjähysjuttu. Mitä räjäyttekö koko paikkaa? We heard them talking about a sun spirit. Sun Queen, the ancient ruler of Yamatai. You gotta be kidding me. You mean this is Yamatai? Yes, it would appear so. Well, ain't that something? We found the damn place after all. This wasn't what we expected, eh? Understatement of the year. Hold on to something! That's it. No nyt oliks nyt välttämättä niin great. The place is becoming unstable. The floor is starting to buckle. Don't worry about it, Lara. Just get us out of here. You're doing great. Jump over. We'll keep the cage steady. Up, up. Okay, now what? GG. Se ei vaan toiminut. Oh, big. Big. Eetä, herra jumala. No oho, jääks tosi. Ei sinne pääse, sinne pääse. Mahtavaa. Joo, yritetään. No yritetään. Eikö? Mikä tää siellä oli? Siellä oli semmonen valkoinen juttu, josta se voin ottaa kiinni. Ja mistä instana hyppäsi sinne niinku jostain syystä. Mut siis niinku minä vasta myöhemmin täysin niinku ehkä se ei välttämättä olekaan niin hyvä idea oikeesti niinku. Kun siinä ei ollut mitään alla. Niinku täytyy siinä oli tuo. Mut nää pitää vissiin räjättää, eikö niin? Me oletaan ainakin, että me pitää mennä tänne. Ja sit räjättää tää, eikö niin? Ei ollu vissiin tarpeeksi. Mitä me pitää tehdä? Ah, toisen kerran vaan. Okei, nyt meille tuli reitti tätä kautta. Kiipeäpäs ylös. Hyvä. Sitten hypätään toiseen. Ja kiipeäpäs ylös. Veetä. Herra jumala. Täällä on valmiina nähtävästi. Koko paikka räjähtää. Hieno patsas. Damn, kukis loppu. We're out. But this place is falling apart. I've set up a rendezvous point back across the bridge. The chopper's gonna be here soon. Lord's still looking for Sam and Whitman. Kuka oli Whitman? Oliko se professori? Se just se ärsyttävä tyyppi. Joo, nyt loppu. Ja olen päässä uloskin täältä. Tap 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 tap. Noniin, tadaan. Ehkä me ei nyt jäädä kattele, että onko täällä paljon relikkejä vai ei.
No niin, sinne meni. Sinne meni, takaisin ei tuu. Mä hyvä, näin ammu miltä nyt. Kyllä siis, sen siitä saa kun paha. Okei, se oli lähellä taas. Se oli oikeesti lähellä taas. Kuka täällä huutaa? Keep moving. Okei, joo. Tässä pystyy nähtävästi, jep, kiipeämään. Hyppää. No just joo, hei. Mistä voi jättää palaamaan? Hyppää ylös, noni. Sitten lähdetään juoksemaan nurkan taakse. Jai, yllätysyökkäys. Ja se nähtävästi tarvitse... Me ei nähtävästi tarvitse tehdä mitään. Nää niinku... Nää kuolee näihin räjähdyksiin automaattisesti tai jotain. Mennään tänne. Ja tänne. Onks tää edes oikea suunta? Ei mitään haju. Kiipeä niitä laatikot pitki. Vaikka räjähtää, hei. Lara vähän nopeammin. Minkä kartan tää nappas siitä? Miksi ei tää nappannu mitään muuta? Onks tän taskuun mahtunut enemmänkin papereita kuin yksi kartta? Nope. Et ammu yhtään enempää kuule. Mutta mie tuun sinne ja lyön siltä. No just joo, hei, joo, terve. Mietän teet palaamaan siihen. Vitsi kun häkää. Ois mä oikeassa paikassa. Laura, you're alive. So are you. I mean, are you okay? What happened? Once they stopped seeing me as a threat, they let me move about almost free. Did you know the others were captured? Yes, yes. Sam's in there, but I couldn't free her without a weapon. These Solari are an anthropological marvel, Laura. They're insane murderers, Dr. Whitman. We need to get our people out of here. Of course. I'll keep a lookout here. You call me when it's safe. Mitä ihmisi? En tossa mitään ollutkaan. Me tultiin sieltä! Mut hei, me pitää saada Sam vielä. This is a great honor for you, for all of us. Some were beginning to doubt we'd ever find you, but here you are. Please, I know you think I'm something special, but I'm not. I don't want to be chosen. This is not about what you want, it's about what you are. Himiko's blood runs in your veins. Yeah, I think you know this, Samantha. You're insane, Matthias. Why are you doing this? You're searching for logic and reason where there is none. I made the same mistake once. Back when I thought ships could reach us and planes wouldn't fall from the sky. I just want to go home. So do I, girl. I've waited years for this moment. I've given my life. Don't you think I've tried to get away from here? From this place? We're all trapped here. But you, Samantha. You have the power to release us. Many have given up their souls willingly for this gift. The fires are getting worse. The other girls vanished. This must be ended. Dimitri, guard her with your life. Tai joku meidän boss. Aika helppo semmonen. Oh, haulikko. We need to leave before he comes back. Whitman! Whitman! Where the hell is he? Se on petturi. Se on itse puolella. Varo, Lara. Mie varoitin, mie sanoin hei. Run, Lara, run! Get down! Back! Run! Back into the throne room!
Miksi sä ampunut niitä No joo, ihan sama. No hyvin se juos niitä alle. Oh shit. Mikä damage? Hei, oli, mikä pyrry sniper rifle siellä oli? Uusi naakeli! Tää on taas tämmönen defensetilanne. Niinku toivottavasti nää tulee taas yhdestä suunnasta ja mie vaan sit niinku... Missä niitä on? Sijoit ainakin siellä. Sijoit siellä. Kiitos. Tota... Dynamiitti! Hei, pois. Tuo... Stand up! You bastard. Tässä näet tulee varmaan ihan saakelisti tässä nyt oikeesti. Tai vois ajatella niinku, että... Ku tää on tämmönen uberbossi kohtaus. Onks niitä vielä jossain? On. Show yourself! Noin, osuhan se vihdoin. Vielä? Anyone? Noniin. No sehän itseasiassa oli aika lyhyt. Ai mitä te pääsitte näin lähelle? No se ei ollut kyllä kovin hankala. Meillä oli tosi joku uberbossini miehin jo. Tää kuses housu. No niin, kuolepas nyt sekin. No niin. Escape the Infernon. Tänne. Oh, tää oli se meidän sniper rifle. Miksi ne laittoi valon tähän? Mitä ihmeessä sen mukaan hyödyttää niitä? Haulikko on paras. Ui, niilläkin on haulikko. Niilläkin on haulikkoja. Pois. Vieläkö? Anna kato, vieläkö se... Ah, just. Panoksi. Kuole. Noniin, nyt tuot ladata rauhassa. Mä otetaan siltä vähän panoksia takas. Noniin, ei tarvi. Tuskin tarvii enempää tutkia. Voidaan. Me pois, mä sanoin. Sitten nyt ei oikein kuuntele. Me pois. Hyvä. Terve vaan siullekin. Se oli sit siinä. Me luhuimme 8 panosta tässä enää. Vähän arveluttaa tuo panoksien määrä. Varsinkin tuon sieltityypin kaa. Okei, nyt takaisin tänne. Se mihin muistin, että tätä piti evadata. Eiks niin? Noin. Sit lyö täältä tällä lailla kunnolla turpaa. Kuole. Se kans. Älä lataa. Herra jumala. Oliks se siinä? Hei. Tarvin teiltä vähän panoksia haulikkoa. Onko? Anyone? Edelleen vaan 3. Ei meinaa hyvää tämä. Mihin ihme pimeäsen luolaan me nyt mennä? Eikö me päästiin ulos? No niin, mahtavaa. Tää puskasta päätellen me ollaan ulkona. En mä tiedä, ollaanko me tuota. Go! All of you! Find a chosen one! This one is mine! Miten me pitäis tuo nyt niinku... Ei me nyt välttämättä halua lopettaa. Miten me pitäis päästä tästä ohi? Takaisin tän taakse. Vai pitäisikö me mennä täältä? Todennäköisesti. Joo, et sen sitä oikeesta seinää läpi voi ampua. Hei, mietitkö tätä on järkeä, herra jumala Hermanni. Eiku, hyppää. Hei, nainen. Hyppää sinne. Ai, siinä oli naru. Siis mie niinku ymmärrän näitä oikeesti, kun nää pahikset ei ikinä osu. Älä tipu. Tiput sitten. No hiding now.
Ei osu, ei osu, ei millään. That was cool. Tuo oli oikeesti siisti. Grenade launcher, herri jumala. Semmoneks me nyt saati. Ai siin liitet, joo. MacGyver. Hyvä MacGyver. Vähän, no niin, sulla varmaan niinku ertsaa mukana ihan instaneen. Siihen vaan kiinni. Joo, ihan heti. Kyllä. Varmaan me pitää pasottaa itsemme tästäkin läpi. Jep. Todellakin juoska. Kyllä. Tääks, onks tuollakin? Tuo nyt ei oikein toiminut. Jätkä. Jos noin yksinäinen, niin emme sivu käytä granaatilla on sitten kuitenkin. Ai sit niitä tulee niin, niin saakelisti lisää. Okei. Okei, jop. Osuisko se nyt sinne? Ei saakeli, kun se ei osu sinne se granaatilla on siellä. Rupaki. Kuoliks ne? Ja sinne kuoli. Nyt loppu Hermannit. Nyt loppu hei. Kuulitteks työ? Hyvä. Sekin lopetat hei. Toi ei yhtään kivaa kenenkään mielestä. Ei niinku yhtään kivaa. Pick up. Ai me ei voi jo. Okei. Okay. No mut hei. Tässä on kamppi. Kämppi. Anteeksi. Kesken... Tämä on ihan nice kill pointit. Oottakos, ne laitetaan tuosta, tuonne. Tuo. Ihan sama, ei kiinnosta. Mutta tota hei, joo. Eli minun on pakko lopettaa tähän näin, vaikka me ollaan keskellä niinku kaikkea intiimiä. Niin tota... joo. Minä lopetan tähän, koska tota... joo, pitkä video. No hei, toivottavasti tykkäsitte tästä, jatketaan tästä ja sitten, onhan tää aika keskellä toimintaa, mutta ei voi mitään. Tota, minä olin Joketsi ja kiitos kun katsoitte, se on moro.